Morjesta. Kiertäjäkalvosin parhainti venyy niin, että laitetaan käsi tämmöiseksi levyksi. Käännetään se tänne selkäpuolelle. Rentoutetaan tätä olkapäätä niin, että se ei ole, ei kinnaa näin ylös, vaan se on rennosti tossa. Ja jos yletytään, otetaan paidahihasta kiinni ja lähdetään sitä kevyesti vetämään tänne eteenpäin. Luetaan tuolla olkapää takana tuntemaan semmoista venytystä. Ja kuten venyttelyissä yleensä, niin syvät hengitykset auttaa siinä. Ulospuhalluksen aikana tuntee, kuinka kyynelpää siirtyy eteenpäin kevyemmin ja kevyemmin joka ulospuhalluksella. Ei vedetä mitenkään lujaa, vaan se menee vaan, että se on sinne tulossa. Venytys kohdistuu sinne kiertäjäkalvosimen seudulle, olkapää, takapäällähän tänne näin. Sitä kun on muutama kerran tehnyt, niin sen jälkeen on olkapää kunnossa.